Vitsi lähti. Mä sanon karakakka tuntuu sinun. Minä menen takaisin sen vuokkaan. Eikö sä häviä? Nyt hei! Nyt lopeta se kamerointi. Vittu, sä kerran niin otan minun se kovana ja minä säkäisin minun kovana. Et ota. En mä ota kuin video. Se laitetaan nettiin ja se saa 10 arvosta, niin me kaikki kysyy sinulta muille. Eikö olisi hyvä? Oot, kato. Monko. Kaikki! Tässä on semmoinen, joka tarvii kerran. Nyt mä vedän sen saapaan. Avella Andersson tulla